안녕하세요. terveyttä ja pitkää ikää. Ajattelin tänään kertoa, olisiko semmoinen hyvä harjoitus, joka auttaa sinne alaselkään. Yleensä kun alaselässä on kipua, niin tällainen eteenpäin kumarusliike, mitä kumarretaan alaselkä suorana, jolloin alaselkä jännittyy ja rentoutuu. Tämä on hyvä ja tehokas liike sellaisenaan. Mutta joskus on sellainen tilanne, että tällainen kumartaminen ei onnistu myöskään, että aiheuttaa edelleen sitä kipua. Niin siinä tilanteessa, niin olisiko tästä sitten? Eli eteen kädet ja sitten käsien tiputus ja sisähengitys ja uloshengitys. Ja sisähengitys ja uloshengitys. Silloin kun sinä hengität ulos, niin kevyesti litistät vatsaa niin, että vatsa menisi ikään kuin tuonne kohti selkää. Silloin se aktivoi myös poikittaisia vatsalihaksia ja syviä selkälihaksia. Hoitaa sitä selkää. Näin, se menisi. Ja sisähengitys. No, mä näytän sivusta vielä. Mikä näin. Sisähengitys ja sisähengitys ja uloshengitys. Sisähengitys ja uloshengitys. No, toivottavasti tämä liike auttaa sinua.